Heiks vaan kaikille taas täältäkin suunnalta on sit jo yli viikko, kun mä oon viimeksi kuvannut videota. Mutta tosiaan tänään tulisi asunnon esittelypostausta. Eli yritän vähän kuvailla tätä meidän kotia. Toivottavasti tykkäätte. Painakaa peukkuun, jos tykkäätte. Mutta eiköhän nyt mennä suoraan asiaan. Elikkä tässä on ihan ensimmäisenä meidän minikokoinen eteinen. Tässä täällä on Minean haalarit. Tuossa on ulko-ovi, josta tullaan sisälle. Tää on väärällä puolella, se pitäisi olla tuolla ulkopuolella. Tässä on mun takkea ja vielä vähän lisää Minean näitä haalareita. Hänen on kokoelma. Sitten on meillä toiset rattaat ja Minin hoitolaukku. Mä sammutan tästä valoa, ettei se oo turhaa päällä. Tässä on tämmönen väliovi. Äiti laittaa hetkeksi kiinni. Siinä on tommonen joulunen hammastahna väritelmä. Ja Minea on siellä eteisessä. Tuolla on hattuhylly, missä on meidän ja Minean noita ulkojuttuja. Vähän on täynnä. Tässä on tommoset hienot valot. Ja sitten on kissahiekkalaatikko. Ja sitten täällä toki menee tämmösiä lumihiutaleita joulun takia. Tässä menee käytävä ja ensimmäinen ovi on Minean huone. Minean huone toimii tällä hetkellä kuivaushuoneena, kun kissat kiipee muuten noihin pyykkitelineisiin. Ja kun hän ei täällä suostu itse nukkumaan tuossa pinnasängyssä, niin tää on nyt vähän tämmönen, että täällä ei niin kun... Hän täällä välillä käy leikkimässä, kun toi ovi on auki, mutta ei hän täällä suostu nukkumaan tai mitään, niin tää on vähän tämmönen sekasarko vielä. Minean huonetta vastapäätä on meidän makuuhuoneemme, joka näyttää sitten vastaavasti tältä. Täälläkin on vähän tämmöistä epäjärjestystä vielä, kun ei olla saatu vielä sillain aseteltua kaikkea niin kuin ne haluttais laittaa. Makuuhuoneeseen sisältyy myös vaatehuone, jonka mä vilautan vaan tälleen nopeasti, koska se ei todellakaan ole mitenkään kaunis. Ja seuraava ovi käytävällä on WC, josta ei varmasti tarvitse sen enempää sitäkään selitellä, mutta vilautetaan sekin nytten. Täällä meillä on pyykkikone. Tää on ihan hyvän kokonen. Ihan hyvän kokonen vessa meille, että ja nää peilikaapit on plussaa. Tykkään. Kaikissa ei oo. Mut ne on ihan kivat. Ja tää nyt on vähän Minean tuhoama tämä mobiili, eikä me oikein vaihdeta vaippaakaan tässä enää. Mutta se nyt on siinä, kun Aleksi tykkää vaihtaa sitten taas vaipan siinä hoitopöydällä. Neiti voisi olla menemättä vessaan. Ja vessan vastapäätä on myös ovi. Ja vielä on meidän varasto. Varasto-ovi ei itse
yleensäkin on. Sitten onkin päästy jo käytävän tähän päähän. Tuolla mulla on tosiaan nuo valut tolleen tässä käytävällä. Ne on ihan kivan näköiset. Ja sitten tossa on tosiaan noin huoneet. Makkareitten ovia mä pidän aika useasti kiinni. Menee ovelle jos hän haluaa, mutta kissat menee muuten sinne. Sitten meillä on tässä tämmönen peili myös, missä mä yleensä sitten laittaudun. Aleksi pitäisi nostaa se, että se ei oo noin matala, koska muuten mä joudun olemaan tälleen kyykyssä. Ja sitten siinä on mun meikit ja tommoset. Ja joo. Sitten tästä lähtee meidän keittiö. Tossa on tommosia Aleksin jotain sitten pullojuttuja. Ja se keittiö on tosi tilava. Mä tykkään ihan hirveästi. Ja sit kun tää on vielä niinku periaatteessa ihan oma tilansa, että kuitenkin vähän erottuu tosta olohuoneesta. Ja tosiaan tää on tosi hyvän kokoinen. Tuolla on mun muumikupit ja siinä on keittiön pöytä. Ja tuolla on vielä tuon verhon takana niin on sellainen kaistimet, että saa sitten vähän yksityisyyttä keittiöön, jos on tarve. Joo, tää ei oo tän erikoisempi, mutta tykkään silti ihan hirveästi. Tossa muuten menee tommonen naru, siihen tulee joulukortit sitten pyykkipoikien, semmoisten pikkupyykkipoikien kanssa, kun niitä joulukortteja alkaa satelemaan postista. Sitten onkin enää olohuone, joka on hieman katastrofi, kun neiti on taas ehtinyt täällä jo leikkimään. Hän levittää noin lelut aina. Ja mä yleensä kerään ne sitten hänen päiväunien aikana takaisin ja sitten hän taas levittää ne. Mutta se nyt ei haittaa. Sitten on tossa meidän sohva, siinäkin on viety vähän sikin sokin, mutta se ei nyt oo mitenkään, ne on ihan kivasti. Ja, sitten on Aleksin tietokonepiste, mun tietokonepiste ja sitten on tommoset peruslakihyllyt Ikeasta ja sitten on tommonen lipasto. Siellä pitäisi olla noin kirjat ja tommoset ja siellä on näköjään jotain pulloja ja jotain tommosta, ettei oo niinku vielä toikaan. Siellä pitäisi ostaa sellaisia koreja, niin se olisi paljon kivemman näköinen ja joo, sitten on telkkari, joka nyt pauhaa päällä taas. Sitä ei edes kukaan katso, mutta se nyt pauhaa siinä taustalla lähes aina. Eipä tässäkään sen erikoisempaa, mutta tää on tämmönen myös ihan tilava olohuone. Mutta ei vähäisimpänä, niin vilautan meidän pihan. Eli täällä on tommonen kissahäkki, sitten on meidän vanha sohva, tommonen lavasohva ja lavapöytä. Ja sitten tuolla on varastotila. Tää nyt on vähän tämmönen, kun tässä oli hienosti lunta ja nyt pikkunenkin suuttuu. Toivottavasti tosiaan tykkäsitte videosta. Tää on meidän koti. Mä tykkään ihan hirveästi. Me ollaan vasta tähän muutettu. Ollaanko me asuttu tässä nyt 2 kuukautta, eli vielä on laittamista ja semmoista, mutta mä tykkään. Ja tosiaan toivottavasti te tykkäsitte katsoa, millaisessa asunnossa me asutaan. Ja mä pistän nyt